Tein tällaisen videon teille nyt tässä Spotify, tällainen Spotify for Artist, tällainen homma. Täältä voi tarjota niin kuin pitsata noille soittolistoille niin omaa kappaletta. Ja tosiaan mä en ole ikään saanut biisiäni mihinkään isommille soittolistoille. Mutta tässä on 8 päivää nyt tällä hetkellä aikaa tehdä tarjous tuonne. Sinne pitää laittaa tästä tarjoa kappaletta, tästä klikataan näin. Niin täältä sitten vähän huonosti näkyy tässä, mutta tässä sitten mennään tässä seuraava. Terassit on auki taas. Julkaisu 12. päivä heinäkuuta 2024. 3.38 on pituus ja valitse tarjottava kappale. Lisäämme tämän kappaleen uutuuskattaukseen, kunhan teet tarjouksen vähintään viikko ennen julkaisua. Eli tällainen homma nyt. Nyt mä teen tästä nyt, meen tänne, että seuraava. Täällä näkyy nyt sitten, että kotipaikkakunta tuossa ja Kauhava, Etelä-Pohjanmaa. Se ei näytä sitä niin alahärmää, mutta tässä valitse lisää kappaleen tiedot. Kerro, miltä kappale kuulosti ja miten se äänitettiin. Tuossa on nyt sitten, tänne pitää laittaa, valitse enintään 3 genreä. Täältä sitten saa hakea näitä. Täältä löytyy vaikka minkälaista genreä akustista. Täältä voi selata ja katsoa, että mikä on lähinnä sitä omaa musiikkia, mitä on julkaisemassa. Tää on enemmän nyt tällainen dance-tyyppinen biisi tässä. Niin mä nyt vaan tuohon hain dance. Täällä on indie dance, normal dance, dance hall, dance house, dance pop. Se on ehkä dance poppia, melkein voisi olla enemmän tämä juttu, tämä biisi. Sitten haetaan vielä toinen, ja teknokin on vähän sen tyylistä. Voit panna teknokin tuohon ja vielä yhden elektroninen musiikki. Elektroninen. Elektroninen meininki. Sitten valitse enintään 2 musiikkikulttuuria. Täältä pitää valita, mikä kulttuuri on. Täällä afrikkalainen, arabialainen, aasialainen, buddhalainen, karibialainen, kelttiläinen, kristillinen, hindulainen, alkuperäiskansat, islamilainen, juutalainen, latino, sikhiläinen, etelä-aasialainen, ei mikään näistä. Tietysti se on kristillinen, tietysti, mutta tämäkään ei ole mikään hengellinen kappale. Pannaan, että ei mikään näistä. Valitse enintään 2 fiilistä. Rauhoittuminen, energinen, hyvä fiilis, raivokas, meditatiivinen, romanttinen, surullinen, seksikäs, ei mikään näistä. Kappaleen Terassit on auki taas, niin se on mun mielestä sellainen hyvä fiilis ja energinen. Ne voisi olla ne 2, mitkä valittuu siihen. Ja sitten valitse enintään 2 kappaletyyppiä. Akustinen musiikki, ballaari, biitti, joulu, kokeellinen, joulu, lapset, perinteinen, ei mikään näistä. No, ei tämä oikeastaan ole mikään näissä biitti. Voisi olla ehkä siihen sopiva. Ja sitten mitä soittimia kappaleessa soi? Harmonikka, akustinen kitara, banjo, bassokitara, putsuk, sello, klarinetti, djembe, joku tollainen. Rummut, sähkökitara, erhu, huilu, huuliharppu, harppu, kora, mandoliini, ämpira, opoe, urut, ude, barrel steel kitara, piano, samplet, sanshien, joku tollainen sarod,
saksofoni, sitar, steel pan, syntetisaattori, tapla, basuuna, trumpetti, ukulele, viulu, xylofoni. Täällä on iso liuta näitä, mitä sinne valittis. Eli tuossa biisissä soi, se on rummut, särökitara on siellä mukana. Sitten siinä on pianoa, sitten syntetisaattoria on mukana. Ja bassokitara periaatteessa, no basso on periaatteessa synäbasso siellä, mutta periaatteessa on siinä bassokitaraakin periaatteessa on vähän mukana. Voisi ottaa sen ehkä pois, että se on kuitenkin tehty tuo bassokin tuolla syntikalla midinä, midihommana, ja se soitteli sinne ja sitten muutin sen bassohommiksi. Joo. No joo, siinä käytännössä nyt on nuo soittimet. Että ei siinä muuta. Onko kappale se cover-versio? Ei. Pannaan sieltä. Onko kappaleesi remix? Ei. Miten kappale äänitettiin? Studiossa live. Studiossa, täällä kotistudiossa meikäläinen nyt on tehnyt se. Onko kappaleesi instrumentaalimusiikkia? Ei. Jatketaan. Mitä kieltä kappaleen sanat ovat? Valitsin tämän kolme. Mä laitoin sieltä suomi. Aika huonosti näkyy tuo. Sitten mennään tätä seuraava. Täällä on meikäläisen tiedot täällä näin sitten. Ja niin siitä mennään sitten seuraava. Täällä on ne vastaukset nyt sitten laitettu tähän kerätty. Huonosti näkyy tämä. No joo. Siinä on nuo. Jutut, mutta tästä vielä pitää mennä laittamaan tonne. Tuo jäi laittamatta tuo kuvaus. Kerro kappaleen luomisprosessista ja mahdollisista markkinointisuunnitelmista. Siihen pitää nyt keksiä jotakin tuota. Nämä on ollut monesti niin kuin englanninkielisenä tämä homma, mutta nyt se on tässä suomen kielisenä. 500 merkkiä jäljellä, että tuohon nyt kirjoitetaan jotakin tuota kappaleesta. Ja sitten ei oikeastaan muuta kuin, kun se on tehty, niin sitten vaan painetaan sitä tarjoa. Ja sitten toivotaan vaan parasta ja pelätään pahinta, että niin meneekö mihinkään soittolistalle. Että toivottavasti niin tästä kappaleesta tykätään. Tämä on niin kova leka nyt tällainen kesäbiisi. Terassit on auki taas, että niin sopii hyvin nyt tähän kesään nyt. Ja luulisin, että tässä olisi niin kuin tuleva kesähitti. Terassit on auki taas. Nyt pitsataan tästä soittolistoille. Se on moro. Tässä näkyy tämä mun tarjous. Mä voin nyt tätä käydä muokkaamassa. Mä haluan vielä muuttaa 8 päivää aikaa tarjota tätä tuonne kuraattoreen. Tai mitä nyt on näitä soittolista kuuntelijaa, joka kuunteloo nämä ja valittoa biisit tuonne soittolistolle. Tuossa olisi tosiaan tuollainen iskelmä kuuluu kaikille. Niin se olisi ehkä sellainen itselle sopiva genre, mitä mä oon tehnyt omaa musiikkia, poppibiisejä, noita tossa, mutta tää on vähän enemmän elektroninen biisi tämä. Terassit on auki taas. Siinä lukoo noita kappaletta, se on tarjottu toimittajillemme. No niin, nyt se on vaan siinä. Sitten katsotaan kuinka käy, että kiinnostuuko biisistä vai ei, että pääseekö mihinkään soittolistolle.